tuo ampu. Täältä oli jossain ylhäällä. Joo. Mä näen sitä. En mäkään, mä tuun alueelle ensin. Se on just tosi ylhäällä. Nyt kuoli se mun äijä. Eli kaksi on nyt jäljellä. Saadaanko mistään puista suojaa? Ei se vissi ihan ylhäällä on. Onko se tuossa vähän lähempänä sitten? Mikä sen suunta? Onko se nyt sauttii kohti vai? Olisiko se top? Tuossa. Siinä on tuo kivi tuossa vähän matkan päässä, niin se on siinä. Se ei oo aivan yli. Aa, niin tossa. Tuolla on mini tai SK. Mini vissi. Tuolla on niinku vähän oikein. Niin tuon kiven takana. Yeah. Mä heitän pari granua. Joo, niin mäkin. Yhden nakkasin. Okay. Se kuoli instana. Joo. Yes. Sitten yksi. Sitten on yksi. Yksi enää jos. Nyt pojat otetaan se perkele. Misähän se rotta hiipi. Se on ihan varmaan tää pienen kummon takana. Tappakaa se saatana! Tai se on tullut ylhäällä. Mä pompin tässä keskellä, mä oon vähän syöttiä. Tossa, tossa. No sinun! Tässä kertaa oikein. Siinä se on suoraan. Oi saa! Oi oi!